No se on minä tässä taas, terve. Siis kuka? No Anssi. No Anssila Anssi. Hän en oo muistit. Ilaisilla oltiin samaan aikaan. Jaa, siis Pertin poikako vai? Joo, kato niin. Joo, tätä eikö silmävaalla kun soittaa, Kupika kuuli, että ei Sirpan kanssa et oo enää vittu yhdessä. Kahville ajattelin kysyä sitä, kun ei mulla kato mullakin Riikka lähti menemään, niin eihän mulla mun pyykkääkään kukaan pessu vittu 2 kuukauteen. Joo, Sirpalle mä ajattelin kato soittaa, että jos se niinku päiväkahvilla ja siitä se tehdään annatko se numero mulle Mä en rupia yksityiselämääni avaa radiossa. Mitä? No anna! En mitään numeroita sulle antele. Tää on aivan väärä paikka kysyä semmosia. Oi vittu, sä oot aina tommonen kusipää ollut. Oi vittu mikä vittu mä tuun jo tapaasu. Oi vittu, Sirpa! Soita mulle jos kuulet tää viesti äkkiä. Oi vittu minä tuun, saatana. Ja kaikki muukin kuulijat teille tiedoksi, että tämmöisiä puheluita ei tänne kaivata, vaan yksityisjutut, niin jättäkääpä ne muualle. Voitte itse soitella keskenään ne kavereille ja jutella siellä pubissa, mutta tänne niitä ei tarvitse tuua, tänne radio-ohjelmaan. No niin, mutta meillä onkin jo seuraava soittaja. No niin, kuka siellä? Joo, se on Joromaan Markku täällä, terve. Tuossa kunnantalosta piti vähän puhua. Ja mulla on sen kummempaa, että minkä saatanan takia sun pitänyt maalata tolla lailla noin räikeä väriseksi? Siis tommonen räävitön väriseksi, se on ihan saakeli rivoja. Jotakin hinurien hommaa, semmoista niinku homostelua tai jotain semmoista. Ei se kuulu tänne aliviestaan ollenkaan. Nämähän voi olla tämmöisiä makuasioitakin, vai? Niin, mutta katsoppa, kun se on vähän eri asia, kun tässä on kysymys kunnantalosta. Se edustaa tälleen niinku tätä meidän kuntaa ja koko yhteisöä. Ei sillä saa semmoista olla yhtään. Onhan ne viereisetkin rakennukset aika samaan värisiä, että eikä se ole voinut vaikuttaa siihen valintaan. Niin, mutta se on ihan eri asia, jos joku omaa koti. Se on jokaisen omaa koti sitten. Se on vaikka vaalea punainen homo, saatana, mutta kunnan talo ei se saa olla tommonen punainen. Kyllä se on oltava harmaa. Mutta ei mulla tämä enempää. Ei, että terveisiä vaan kunnan päättäjille, että saakeli taljaavat maalatkaa ne harmaaksi takaisin niin kuin se olikin. Joo, moi. Me otetaan saman tien seuraava puhelu, kun tuolla tuntuu linjalle ja joku taas olevan. No se on Anssi tässä. Minä en tuu vielä lyömään sua, jos laitat nyt se Jorma Pulkko, se riittää rakas miksi soimaan. Niin. Ja sen puhelinnumeron voit käydä viemään mun postilaatikkoon huomiseksi. Sitten minä tuun, jos ei näin oo. Alkaa kyllä riittää jo tämä puskaratio tältä kerralta, että eiköhän nyt sitten laiteta toi Jorma Pulkkosen ja kumppaneiden kappale soimaan sitä, kun nyt on niin moni muukin toivonut. Ja jatketaan sitten sen jälkeen muun ohjelman parissa. Annetaan mennä. Kellonkin sammuttaa saa, kun ei enää tarvi lähteä rekkää ajamaan. Painoin pitkä päivä, yöstä yöhön ajoin aina vaan. Kun kostamuksesta mä palasin, oli lämpön kerran taas. Lämpö kaikkos kun uuksi aukes, näin vieran miehen mun parkuissa. Riitta rakas, miksi sun luoksesi ajoin vaan? Rakensin talon, ostin autot, sä veit ne mukanas Espanjaan.
Korkkiin mun kirkkaan varjokuskeen vilkkaan mun ajat on ajettu vaan. Selänkin annan ajo taivalteen naakertaa, pupin läksin lohtua hakemaan. Rittua kuule mun huutoni, polon pohjalta apua saan. Siellä valo muistojen pilkottaa, sua rakastan aina vaan. Rittua kuule mun huutoni, polon pohjalta apua saan. Siellä valo muistojen pilkottaa, sua rakastan aina vaan. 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 Voi saatana! Perkele täällä vaan! Ei saatana! Seuraan säätiedotusta merenkulkijoille. Kovan tuulun aloilla. Merenkulkijat elämme etelän puolella tuulta huomenna 16. Etelän ja
Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu, iltapäivällä 10-14 metriä. Enimmäkseen hyvä näkyvyys, yöllä paikoin veitsade. Merenkurkkujen perä. Voimistuvaa etelänpuolesta tuulta, aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä sekunnissa. Paikoin nutuata sumua, yöllä räntästä. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa, aamusta alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Paikoin nutua. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille. Odotettavissa tiistai-illassa keskiviikkoiltaan. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70 prosenttia. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä. Pohjalla. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 40